Joo, tosiaan mä oon Soili Partanen ja tällä hetkellä työskentelen Uusimaa 2019 hankkeessa tietojohtamisen hankejohtajana ja vastaan myös sitten puolella työajalla vielä siitä ikääntyneiden palvelukokonaisuuden kehittämisestä, mutta niin kuin tiedätte hyvin, niin otan tämän pois. Täällä on ilmeisesti mikrofoniongelmia, niin vaihdetaanpas. Niin, tosiaan olen Uusimaa 2019 hankkeessa tietojohtamisen hankejohtajana, vastaan ikääntyneiden palvelukokonaisuuden muodostamisesta myöskin. Mutta aikaisemmin olin muutosagenttina tässä ja sillä se hattu päässä ehkä sitten kerron näitä juttuja tässä. Ja pyydettiin otsikolla hyvinvoinnin edistämistä ja toimintakykyä ja vähän kertomaan myös, että mitä me kärkihankkeessa ollaan valmisteltu, ja sitä ei tietenkään voi olla limittämättä myös sitten siihen sote-valmisteluun. Kaikki tiedetään, että mikä se tilanne tällä hetkellä sen osalta on, mutta kerrotaan, mihin vaiheeseen ollaan päästy. Tässä on lyhyesti kuvattuna, että mitä aion tässä tänään puhua, ja varmaan harhailen tapani mukaan, mutta yritän kuitenkin pysyä aikataulussa. Aloitan tämmöisellä vähän hankalasti selitettävällä asialla, mutta otetaan se kuitenkin tähän kärkeen, että viime aikoina on kovastikin huolettanut se, että miten tästä eteenpäin, että mikä se yhteinen toiminta-alusta voisi olla sitten jatkossa tälle kehittämistyölle. Puhutaan me nyt sitten kärkihankkeen näkökulmasta tai sitten sote-valmistelun näkökulmasta. Ja me ollaan tämmöistä piirretty sen tietojohtamisen porukan ja toisaalta sote-integraatioporukan kanssa tuolla sote-valmistelussa, että mietitään, että miten me saataisiin tämä tieto ikään kuin kehittymään jatkossakin ja miten nämä yhteiset tieto- ja toimintamallit voisi toimia jatkossa ja kehittyä, kun meillä ei nyt vielä ole tiedossa sitä suuntaa, että millä tavalla me se jatkokehittäminen tehdään. Ja me ollaan nyt mietitty tämmöistä fasilitoitua verkostoa, että tämä mallihan tavallaan toimii kaikenlaisissa teemoissa, että tänään mietin tätä ehkä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmasta ja toimintakyvyn näkökulmasta ja toisaalta tämä RAI, että nyt kun ollaan RAI-johtamisen seminaarissa, niin tämähän on mitä suurimmassa määrin THL tässä teemassa niin hyvänä alustana, missä ammattilaiset ja asiantuntijat yhdessä kehittävät sitä tietoa ja tiedonkeruumalleja ja toimintamalleja. Toivottavasti siitä muodostuvia toimintamalleja. No, sitten lähdetään tästä eteenpäin. Kärkihankkeen osalta niin totean sen verran, että Uusimaahan ei saanut sitä hankerahoitusta, tehtiin omin voimin, että se mikä resurssi Uudellamaalla oli, niin meillä oli kaksi muutosagenttia, pääkaupunkiseudulla yksi ja muulla Uudellamaalla yksi, ja Seija Meripaasi aloitti ja sitten Maritta Haavisto jatkoi siellä pääkaupunkiseudun puolella, mutta meillä oli yksi yhtenäinen hanke kuitenkin. Et siinä mielessä poikettiin muista maakunnista. Mutta sitten integroitiin tietenkin kärkihankkeen valmistelu siihen sote-valmisteluun ja sillä tavalla näitä asioita osittain limittäin tässä joudun puhumaankin. Uudenmaan osalta Satu Karppanenhan kertoikin kärkihankkeen tavoitteet, niistä en nyt sen tarkemmin tässä puhu, mutta meidän pääteemat oli nämä Kaapo, kotikuntoutus, omais- ja perhehoito ja hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, ja näitä tehtiin sitten näissä toimivissa verkostoissa, ja se ei ehkä tule riittävän usein aina sanottua, että yksi tärkeimpiä tuotoksia tässä kärkihankkeessa on nimenomaan ne asiantuntijaverkostot. Et itse ainakin aloitin kärkihankkeessa niin, että katoin Googlesta, että ketkä on missäkin kunnassa vanhuspalvelujohtajia tai muita toimijoita, että oikeasti nyt itseäkin naurattaa se, että kyllä me parissa vuodessa päästiin todella, todella pitkälle. Että Uusimaa on erittäin iso maakunta ja sen voi ihan, niin kuin, ihan henkilömääränä, työntekijämääränä, asiakasmääränä, asukasmääränä, ihan millä mittarilla tahansa mitattuna. Mutta me ei myöskään voida sen taakse mennä, että meidän vaan pitää toimia tässä toimintaympäristössä. No, alussa me kysyttiin ikääntyneiltä heidän niin kuin mielipiteitä näihin meidän pääteemoihin, että minkälaisia terveisiä ikääntyneet
meille valmistelijoille antaa. Heidän kanssa tietysti yhteistyössäkin näitä tehtiin, että käytiin Itä-, Keski-, Länsi-, Uudellamaalla ja pääkaupunkiseudulla vanhusneuvostoja tapaamassa erinäisissäkin tilaisuuksissa. Tästä kyselystä nyt en sen enempää tässä, totean vaan, että nämä teemat käytiin siinä kyselyssä läpi ja otan yhtenä esimerkkinä nämä ikääntyneiden palveluiden kehittämiseen liittyvät mahdollisuudet. Ja siellä nousi siinä kyselyssä nämä kehittyvät palvelut, yhteistyömahdollisuudet, resurssien uudenlainen käyttö, asumisen kehittäminen ja niin edelleen. Tässä esityksessä muutenkin olen linkkeinä laittanut sitten pääsyn niihin meidän loppuraportteihin, että jos joku tietty teema kiinnostaa erityisesti, niin tuosta pääsette sitten niitä tarkemmin lukemaan. Yhden kuvan otin HYTE-teeman näkökulmasta. Tässä on yksittäisiä vastauksia. Osa vastauksista oli kokonaisten vanhusneuvostojen yhdessä antamia ja osa oli yksittäisten eläkeläisten tai ikääntyneiden antamia. Mut itse olen nyt useammassa tilaisuudessa näyttänyt juuri tätä kuvaa, ja varsinkin tuo oikeassa alalaidassa oleva kommentti. Jokaisella pitäisi olla kirjastokortti, ainakin yksi ystävä, ja jokaisen tulisi kuulua johonkin joukkoon. Niin jotenkin se kiteyttää kyllä tämän koko jutun, että minusta se on todella hyvin todettu. HYTE-työstä vastuu on kunnan ja eri toimijoiden tehtävä. Aikaisemmin me puhuttiin maakunnan ja kunnan välisestä vastuunjaosta, mutta ne sanotukset on nyt tästä poistettu, että nyt puhutaan näistä toimijoista, mitä meillä nyt tällä hetkellä on. Ja sen sanoisin kuitenkin, että joku ne palvelut joka tapauksessa järjestää, oli sote-uudistus tai ei, ja sitten toisaalta joitakin toimijoita siellä joka tapauksessa täytyy olla, että jollakin ne vastuut kuitenkin on. Ja jokainen kunta varmasti haluaa olla tuolla oikeassa yläkulmassa. Tämä on VM mun mielestä erinomainen kuva, että innostava elinvoimakunta huomioi esimerkiksi megamuutokset ja kuntien uudistumiskyky on suuri. Ja kyllä meidän pitää tähän luottaa ja sitten omalla toiminnalla myös vahvistaa sitä. Kaksi esimerkkiä otin tämmöisestä yhteisestä työstä eri toimijoiden kanssa. Tuossa oikeassa yläkulmassa on tämä asiakkaan tehostettu kotikuntoutus. Tässä on Uudenmaan kotikuntoutusmallista niin kuin yhteen diaan tiivistetty kaikki se työ, mitä tehtiin 2 vuoden aikana. Ja teillä on iltapäivällä Gerometro esittelemässä. Kahdella rintamalla kehitettiin kotikuntoutusta. Toinen oli Gerometro-verkoston kautta ja toinen oli sitten pilottien kautta Uudenmaan alueella. 15 kunnan alueella meillä oli asiakkaita pilotissa. Ja tämä kolmiportainen malli tietenkin perustuu moneenkin eri lähteeseen, mutta täällä esimerkiksi oli Exoten edustaja paikalla, niin heilläkin on saman tyylinen tämä, että ei mitenkään tyhjästä tässäkään asiassa aloitettu. Mutta se, minkä takia mä nostin tämän esille tästä HYTE-näkökulmasta, niin tuo harmaalla alueella oleva varhainen ennaltaehkäisevä tuki, niin sehän on juuri sitä, mitä siellä kunnissa ja sotessa, järjestöissä, yhdistyksissä oleva työ on erittäin tärkeä osa tätä, että sitä työtä, mikä vahvistaa sen itsenäisen omatoimisen elämän vahvistumisen ja on ennakoivaa toimintaa. Tämän toimintamallin käsikirja löytyy myös noista linkeistä ja myös ne pilotin loppuraportit. Tehtiin erilaisia mittauksia asiakkaille ja sieltä näkyy, että miten ne kehittyy ne mittaukset. Ja toinen, just semmoinen dia, mitä ei saisi näyttää, mutta näytän nyt kuitenkin liikaa tekstiä, mutta otettiin mielenterveys- ja päihdesuunnitelman 3 kärkeä. Ja tässä se idea lähti siitä, että THL:n arviointiraportissa, Uudenmaan maakunnan arviointiraportissa esimerkiksi tämän teeman kohdalla nostettiin esille se, että 65 vuotta täyttäneessä väestössä alkoholiriskirajan ylittäviä käyttäjiä on koko maan eniten. Että saatiin kyseenalainen ykköstila tässä asiassa ja me mietittiin, että miten tätä voisi kehittää ja nyt muutosagenttiverkostossahan me jatkettiin tätä asiakasohjausmallin piirtämistä tähän kolmiokuvaan. Te olette varmasti kaikki tämän kuvan nähneet.
Ja tätä on tietenkin kehitetty myös monella muulla rintamalla. Ja sitten Porvon kaupunki otti koppia tästä kuvasta ja he lähti rakentamaan Porvon mielenterveys- ja päihdesuunnitelmaa tälle samalle. Ja sitten me otettiin takaisin tämä sama kuva, mitä siellä oli taas jatkokehitelty ja muutettiin sitä ikääntyneiden näkökulmaa, niin tosiasiallisesti tässä ei oikeastaan muuttunut enää mitään. Että tämäkin vaan kertoo, että kyllä se geneerinen malli tässäkin toimii. Että me liikaa ollaan niissä omissa poteroissa, että missä ikääntyneiden asioita hoitaa tietyt henkilöt ja työikäisten tietyt ja niin edelleen. No sitten palvelutuotantoa ohjaavat palveluketjut. Tämä asia on semmoinen, että tämä olisi ihan oma messunsa, mutta mä halusin tämän kuitenkin tuoda sen takia tähän, että tätä kuitenkin aloitettiin tekemään ja Uudellamaallakin mietitään ilmiöpohja. Lähdettiin miettimään sitä, että miten esimerkiksi palvelutuotantoa ohjataan ilmiöiden pohjalta. Tämä on varmaan monelle tuttu kuva, mutta minkä te näette tässä kuvassa ensimmäisenä? Osa näkee linnun ja osa näkee kanin. Tämä tavallaan kertoo sen, että sama asia kuitenkin. Meillä on kaikilla oma näkökulma eri asioihin. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää yhdessä pohtia. Ja me otettiin sitten Uudellamaalla ikääntyneiden osalta yhdeksi esimerkiksi muistisairaudet ja että minkälainen ilmiö se on. Me ei keretty sitä valitettavasti nyt sitten tässä valmistelussa tehdä, ja VM:n ohjeet tiedätte, että lopputyöskentely tulee meillä olemaan nyt sitä hankkeiden loppuun paketointia ja loppuun saattamista ja raporttien tekemistä. Mutta mä siitä huolimatta tuon muutaman kuvan tästä esille, että ikääntyneiden palvelukokonaisuutta me on rakennettu kärkihankkeessa ja sitten jatkettu maakuntavalmistelussa. Maakuntavalmistelussahan meillä oli ikääntyneiden valmisteluryhmä myös hyvin aktiivisena ryhmänä tärkeänä näiden asioiden niin kuin jalkauttamisessa. Ja täälläkin on muutamia henkilöitä siitä ryhmästä paikallakin. Lyhyesti sanon tästä meidän palvelutarveportaikosta, mikä on ikään kuin pohja myös niille palveluketjuille, että lähdetään sieltä itsenäisestä, ehkä tilapäisen avun tarpeessa olevasta kuntalaisesta ja raskaimmassa palvelussa ollaan jo jatkuvan ympärivuorokautisessa avun tarpeessa ja silloin se avun tarve on erittäin suuri. Että tällä kuvauksella yritettiin yhteen kuvaan tuoda se, minkälaista palvelua meillä on, mutta toisaalta myös niin päin, että näiltä portailta voi siirtyä muuallekin kuin raskaampaan palveluun, että yritettiin sitä myös kuvata, että me halutaan tunnistaa näitä välivaiheen riskejä, että missä vaiheessa pystyttäisiin tunnistamaan mahdollisimman varhaisessa vaiheessa se, että asiakkaalla on uhka siirtyä vaikkapa itsenäisestä lievän avun tarpeeseen tai lievän avun tarpeen tilasta vaikka erittäin suureen avun tarpeeseen, että millä tavalla me pystyttäisiin ennakoimaan näitä asioita. Ja palveluketjuja näiden ilmiöiden perusteella pohdittiin ja ikääntyneiden osalta tosiaankin, kuten mä sanoin, niin otettiin tämä muistisairaudet ilmiönä ja tähän nyt vaan muutamia asioita kirjattiin ikään kuin esimerkkinä, että tätä mielellään voisi siellä omissa kunnissa testata, että mitä se siellä teillä tarkoittaa. Mutta tämän ideologian tuon tässä kuitenkin lyhyesti sillä tavoin esille, että palveluketjulla yritetään vastata siihen tunnistettuun ilmiöön. Ja nyt niin kuin mä uskaltaisin sanoa, että täälläkin paikalla ja varmaan linjoillakin on sellaisia tahoja, mitkä on erityisesti keskittynyt ikääntyneiden palveluiden kehittämiseen, mutta tosiasiallisesti muistisairauden ja muistiongelmien ratkomiseen tarvitaan jo siellä ihan työterveyshuollossa, työikäisten palveluissa, sote-keskuksissa ja niin edelleen, tai terveysasemilla tarvitaan oikeanlaista otetta, jotta tähän ilmiöön voitaisiin vaikuttaa varhaisessa vaiheessa. Ja sitten tästä, jos tämä palveluketjuajatusmalli kiinnostaa enemmän, niin maakunta tulee tekemään tästä loppuraportteja, ja meillä on asiantuntijoita, joita voi myös kutsua sitten sinne kuntiinkin käymään, että jos haluatte
kuulla tarkemmin. Mutta että tätä tehtäisiin niin kuin useammalla, tätä palveluketjua rakennetaan ensinnäkin usean toimijan kanssa, mutta ehkä tässä tilaisuudessa nostaisin nimenomaan nämä palvelutarpeen riskiindikaattorit, erilaiset indikaattorit, mitkä auttaisi meitä huomaamaan, että jos jotakin uhkaa on tulossa. Et tietenkin, jos puhutaan maakunta- tai valtakuntatasolla, niin katsotaan niitä isoja muutoksia. Ja itse toin nyt yhtenä esimerkkinä vaikka uusmaalaisten ikääntyneiden runsa tai paljon päihteitä, paljon alkoholia käyttävien osuuden, niin en mä nyt voi sanoa, että olisin sitä tiennyt ilman THL:n tietoikkunaa vaikka. Tai että kyllä sitä aika paljon katse aina kiinnittyy siihen omaan kaupunkiin tai omaan työtehtävään, missä itse kukin on työssä. Että kyllä me tarvitaan niin kuin näitä valtakunnallisia tahoja toimimaan tässä kumppanina. Ja olin iloinen, että vaikka lakiuudistuksissa kävi miten kävi, niin joka tapauksessa ainakin toissijaisen tiedonkäytön osalta, niin se asia nyt kähti eteenpäin, että se varmasti niin kuin antaa meille kaikille pientä toivoa ainakin tässä tiedolla johtamisen rintamalla. No sitten siinä palveluketjussa mä mietin tosi kuumeisesti, että miten tätä RAI-asiaa voidaan tähän niin kuin ylipäätänsä tähän teemaan linkittää. Ja itsellä ainakin tuli semmoinen aha-elämys, että tietenkin mähän koko ajan ääneen kuitenkin puhun siitä, että täytyy olla ne työikäiset siellä mukana ja sitten täytyy huomioida ikääntyneiden tilanne, että jos me tuommoista palveluketjua rakennetaan, niin täytyyhän meidän tietää myös, mitä siellä eniten palveluja tarvitsevien asiakkaiden rintamalla tapahtuu, että kyllä meidän täytyy olla tietoisia tästä. Ja sitten toisaalta, jos me tehdään hyviä asioita siellä palveluketjun alkupäässä, niin miten se näkyy täällä, että itse ainakin olen RAIta ehkä katsonut pikkusen liian niin kuin kapeilla silmälaseilla, että miettii ihan vaan sitä hetkeä ja sitä asiakaskuntaa, mutta että THL:lle ehkä semmoista haastetta ja toivettakin esittäisin, että tämän tyyppistä ajattelua voisi ehkä nostaa enemmän, että se on sääli, että RAI-arvioinnista ja RAI-käytöstä ylipäätänsäkin, niin me ei niin paljon ehkä sotessa muualla tiedetä, esimerkiksi työikäisten palveluista, niin tuskin kovin moni RAIsta muuta tietää kuin nimen. Että jotenkin sitä ehkä pitäisi nostaa enemmän esille. Toisena esimerkkinä otin tämän THL:n Finger-toimintamalli. Mun mielestä tämä on hirveän hyvä, että jos nyt mietitään sit taas sitä muistisairautta ilmiönä, niin täällä on näitä riskitekijöitä. Siinä toimintamallissa on kuitenkin luotu tämä malli, mitä voisi jo työterveyshuollossa esimerkiksi työterveyshuollon asiakkaiden kanssa käydä läpi ja tuoda esille tavallaan näitä riskejä, että mitkä asiat nostaa riskiä muistisairauteen sairastamiseen. Ja sitten taas sieltä säännöllisten palveluiden piiristä otin yhden kuvan. Mulla on Espoon, Helsingin ja Vantaan kaupungin lupa näyttää tätä kuvaa. Tämän kuvan on koonnut THL:n RAI-tietokannasta Kirsi Pentikäinen. Itse tässä ehkä kiinnittyy erityisesti huomioon näihin CPS- ja ADLH-mittareiden osalta, niin alle 3 molemmissa, niin Espoo, Helsinki, Vantaa, niin kuitenkin aika iso osa asiakkaista on niissä ryhmissä, että olisiko jotakin, mihin pystyttäisiin vielä vaikuttamaan siellä niiden asiakkaiden osalta tähän hyvinvoinnin hyteen teemaan ja toimintakykyteemaan. Tietenkin on, kyllä te tiedätte, että on, mutta että tavallaan jos miettii taas sitä palveluketjunäkökulmasta, niin miten se kannattaisi sinne huomioida. Espoon, Helsingin ja Vantaan luvut on kuitenkin sen verran suuria, että tämä näyttää kyllä suuntaa aika isolle osalle Uuttamaatakin ja miksei koko valtakuntaakin, että missä ollaan menossa tällä hetkellä. Mutta näiden kaupunkien välillä ei, sanotaan näin, että tämä asiakasrakennehan on hyvin samankaltainen. No sitten kärkihankkeen ihan nämä keskeisimmät
tuotokset, niin nostan ne sen verran esille, että muutamia nostan esille ja osan sitten niinä raportteina, niin voitte niihin tutustua tosiaan tarkemmin. Mutta me lähdettiin siitä, että silloin kun kärkihanke alkoi, niin koottiin kaikkien kuntien nämä lakisääteiset suunnitelmat ikääntyneen väestön hyvinvoinnin tukemiseksi, niin koottiin ne yhteen pivot-taulukkoon ja sitten mä teemottelin ne aiheet siellä. Siellä nousi oikeastaan 5 pääteemaa, hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, asuminen, kulttuuri ja hyvinvointi ja niin edelleen. Tässä taulukossa on yhteensä yli 600 toimenpidettä, ja nämä on kuitenkin valtuustotason hyväksymiä toimenpiteitä, niin tämä antoi aika lailla hyvän suunnan siitä, että me tiedetään, että mikä tahtotila kunnissa on tämän teeman ympärillä. Ja tällä hetkellä Uudellamaalla on kaikissa kunnissa jo tämä lakisääteinen suunnitelma tehty, mutta silloin kun aloitettiin kärkihankkeessa, niin niitä ei ihan joka kunnassa vielä ollut. Semmoisia kuntia on, joissa se ei ole nyt, että se pitäisi päivittää, että sitä ei ole vielä päivitetty, mutta kuitenkin, että voi sanoa, että vähintään kerran on jokainen Uudenmaan valtuusto sen hyväksynyt. Eli koko ajan oli meillä tärkeänä tietopohjana tässä jatkokehittämisessä. Sitten tuon pohjalta ja sitten myös sen ikääntyneiden ryhmän valmistelun pohjalta, niin me laadittiin yhtenä lopputuotoksena tässä kärkihankkeessa kunnille opas, miten tätä suunnitelmaa kannattaa tehdä. Ja kirjoitettiin se siihen muotoon, että no, siinä jonkun verran puhutaan maakuntanäkymästä, mutta tokihan me tiedettiin, että se ei välttämättä näin ei tule käymään. Että kaiken kaikkiaankin kärkihankkeessa toimittiin sillä tavoin, että kehitetään niitä asioita, joita pitää joka tapauksessa kehittää, riippumatta siitä, miten sotelle käy. Ja me lähdettiin tämmöisten hyvän arjen elementtien kautta, ja nämä oli just niitä, mitkä nousi myös siellä niissä kuntien suunnitelmissakin. Täällä on aivoterveyden edistäminen, osallistumismahdollisuudet, elinikäinen oppiminen, harrastukset ja niin edelleen. Hyvin keskeisenä nousi asumisen ja asuinympäristön kehittäminen, ja sitä haluttiin myös tietenkin tässä oppaassakin nostaa esille. Ja sanoisin, että vaikka tämä on, tietysti me tehtiin Uudenmaan mandaatilla, mutta mä sanoisin kuitenkin, että tämä opas toimii, uskaltaisin sanoa niin, että tämä toimii kyllä ihan missä päin Suomea tahansa, että eihän nämä mitenkään ole, niin kuin, että tässä ei mitenkään näy semmoinen, että ajatellaan Uudenmaan näkökulmasta, vaan yleensä tämän teeman näkökulmasta. Pääteemoiksi nostettiin siinä asuminen ja asuinympäristö, aktiivinen arki, neuvonta ja ohjaus ja viestintä sekä sitten terveys- ja toimintakyky. Meillä tuossa rataskuvassa oli tuossa, missä nyt lukee hipsuissa laajemmat hartiat, niin meillä luki siinä maakunta, mutta nyt tietysti ollaan vähän sanotusta muuteltu, että ehkä jonkunlaiset laajemmat hartiat tarvitaan, mutta yhtä kaikki kunta ja asukas ja muut toimijat, niin kuin ennenkin, niin on tätä suunnitelmaa laatimassa ja tavoitteita määrittelemässä, että sanoisin kuitenkin näin, että itse sisältö ei muuttunut miksikään. Otan vain yhden esimerkin tästä. Me tätä asuminen ja asuinympäristöteemaa rakenneltiin kärkihankkeissa niiden meidän verkostojen kautta. Meillä oli tälle oma valmisteluryhmäkin perustettuna. Ja sitten toisaalta meillä oli ympäristöministeriöstä Raija Hynynen mukana tätä tarkastelemassa ja Arasta Saara Nyyssölä, että hyödynnettiin kyllä hyvää osaamista heiltä ja tietenkin sitten sitä vanhusneuvostokyselyä käytettiin tässä pohjana. Ja me tehtiin tämmöiset perustavoitetaulukot, joita kunta tietenkin itse kukin kunta jatkossa täydentää, että minkälaista ajateltiin tämä opas semmoiseksi, että tätä voi hyödyntää ja sitten ne omat paikalliset erityispiirteet tietenkin huomioi siellä. Mutta olennaista oli kai se, että katsottiin, että voidaan ikään kuin näillä sanotuksilla tukea kuntia siinä omassa toiminnassaan ja valmistelussaan. No, tässä on nämä tulokset laitettu linkkeihin. Tehtiin kärkihankkeessa siis omaishoidon toimintaohje, perhehoidon toimintaohje,
kotikuntoutuksen käsikirjaa ja niin edelleen. Tuosta te voitte katsoa. Kaapostakin mielellään olisin kertonut paljonkin, koska mä oon erittäin tyytyväinen siihen valmisteluun. Meillä oli 40 hengen asiantuntijaverkosto sitä tekemässä ympäri Uuttamaata, ja sanoisin, että toi ei paljoakaan häviä niille rahoitetulle hankkeelle, että, mutta ehkä sitten se voi samalla kertoa sen, että ehkä Uusimaa ei sitten tarvinnutkaan sitä rahoitusta, mutta yhtä kaikki ne ollaan hyvin tyytyväisiä näihin meidän lopputuloksiin. Tuon asumisen kehittämisen raportti, se on valmiina kyllä, mutta se ei ollut vielä STM-sivuilla, niin mutta sieltä voi seurata sitä, että se tulee ihan varmaankin lähiviikkoina. Ja sitten ihan lopuksi mä palaan tähän kuvaan, mitä mä siinä alussa näytin, että miten se voisi olla vaikka valtakunnan tasolla, että millä tavalla me saadaan, perinteisestihän me ajatellaan, että esimerkiksi täälläkin hiljaista tietoa siirtyy, kun me keskustellaan meidän kollegoiden kanssa, mutta millä tavalla me saataisiin se tilanne semmoiseksi, että se tieto kertyy ja tieto yhdistyy ja sitä kautta saadaan jatkuvasti kehittyvä malli, tieto- ja toimintamallit, ja onko se sitten se tapa, joku tämmöinen fasilitoitu verkosto, vai onko se joku muu tapa, kuka se fasilitoija voisi olla, se varmaan täytyy olla semmoinen neutraali, mikä käy kaikille kunnille, onko esimerkiksi Kuntaliitto tai THL tai joku muu toimija, mikä voisi toimia, mikä kuitenkin kunnat kokisi yhteiseksi alustaksi. Mä uskoisin, että ympäri Suomea kärkihankkeen osalta niin me on opittu se, että nämä verkostot on aivan korvaamattomia. Itse sanon, että mä en pysty niin kuin sitä noissa raporteissa, me ei pystytä mitenkään kuvaamaan sitä, että miten tärkeitä ne oli tässä yhteydessä, että mitään ei olisi syntynyt ilman niitä verkostoja. Että sen nyt voisi ehkä lyhyesti todeta. Kiitoksia minun puolestani. Alkaaks? No nyt rupes. Joo. Toimii. Nämä vähän pätkii. Kiitoksia oikein paljon hyvästä esityksestä. Mitäs kysymyksiä täältä? Kommentteja. Oliko tyhjentävää? Erittäin mielenkiintoista. Tässä kun mietitte vielä, niin mä voin sanoa, sä toit hienosti raita esiin, ja tämä oli hyvä viesti myös meille tänne THL:n puolelle, että ymmärrettävyyttä ja tietoa raista, ja tämä on kyllä meidän tämmöisenä ihan missionakin otettu tässä, kyllä kolahtanut moneltakin tapaa, että sitä ymmärrystä, että mitä se on ja mitä sitä voidaan hyödyntää, niin sitä työtä me yritetään tässä tehdä, ja vähän ajateltiin jopa ensi vuoden seminaarien teemaksikin tämmöistä ymmärrän paremmin, mutta sitten myöskin siihen, että me ollaan tekemässä ja viime vuonna saatu tämmöinen niin kuin johtoryhmältä lupa, että me saadaan tämmöistä julkista raitietoa, eli saadaan jonkinlaisia paketteja tehtyä, ja se on työn alla tässä, niin tätä raitietoa, eli ettei se ole pelkästään raita käyttävien organisaatioiden saatavilla, vaan saataisiin sitä laajempaan levitykseen, joka toivottavasti vastaisi tuohon sun peräänkuuluttamaan tarpeeseen, ja sitä tässä tosiaan varmaan tämän vuoden puolella saadaan jo tuonne jotakin, ja sinne sitten lisääntyy koko ajan sitä tietoa, että se tulisi hyödynnettäväksi vähän laajemmin. Mites vielä, löytyykö mitään tuonne kommenttia? Mä kurkkaan tuonne, ei ole tullut meidän viestiseinälle, mutta ilmeisesti kiittelen sua ja oikein paljon tosiaan, kun pääsit tänne, ja me siirrytään seuraavaan